Hyvät kouvolalaiset, elämme jälleen koronauutisten värittämää syksyä. Kouvola jatkaa koronan leviämisvaiheessa monen muun paikkakunnan tavoin. Vaikka tiettyjä rajoituksia on, näyttää siltä, että tilanne on niiden suhteen vähitellen helpottumassa. Korona on Kouvolassa muutoinkin hyvin hallinnassa. Tästä kiitos kuuluu teille, hyvät kuntalaiset. Olette noudattaneet koronasuosituksia ja suojanneet terveyttänne. Jo 75% kouvolalaisista on ottanut ensimmäisen koronarokotteensa. Jotta tilanne pysyy suotuisana, jatketaan samaan malliin. Käytetään maskeja ja käsidesiä, noudatetaan turvavälejä ja nostetaan rokotuskattavuus mahdollisimman korkealle. Toivon, että erityisesti te, arvoisat nuoret ja nuoret aikuiset, käytte Walk-in rokotusilloissa. Rokottamalla itsesi turvaat niin oman kuin kanssaihmistesikin terveyden. Myös Kouvolan kaupunki ottaa koronan vakavasti ja sopeuttaa toimintansa siihen. Kaikilla kaupungin toimenpiteillä on sama tavoite, mahdollistaa kaupunkilaisille normaali, täysipainoinen arki. Se on hyvinvointimme perusta. Tämä koskee erityisesti lapsia ja nuoria. Lähdemmekin siitä, että etäopetus ja juniorien harrastusten rajoittaminen ovat viimeisiä keinoja koronatilanteen hallitsemiseksi. On tärkeää, että lapset pääsevät kouluun, jalkapallokentille ja kuviskerhoihin. Pidetään me aikuisetkin arkemme täytenä ja vaihtelevana. Säilytetään arjessa kaikki värit. Aurinkoista syksyä, kouvolalaiset.